No nyt näkyykin lähes koko työläiskaupunginosa, joka jakautuu selkeästi kolme ossa. Lähempänä tehasta on työjohtajien alue, sitten on tavallisten työläisten alue, johon kuuluu muun muassa niittylät ja muut vuokrakasarmit, ja sitten kirkon toisella puolella on johtajien puutarhamainen asuinalue, isoinen omakotitaloinen. Työläisten talot on jaettu 14-32 asunto. Ne on pieniä hellahuoneita, kun taas vastaavasti perheet on suuria. Ja usein asunnoissa suottaa olla oman perheen lisäksi hyyryläisiä, koulua käyviä sukulaislapsia tai väliaikaisia työmiehiä. Öisin asuntojen lattiat on yösiojen peitossa. Muistan kerrankin, kun sukulaisia tuli markkinoille, ja koska välimatkat oli pitkiä, jäivät hyö yöksi varkauteen. Jouvutti ihan pöyvät ja tuolit kantamaan ulos, jotta mahtuu vieraat pitkälle. Pesseentymässä käytiin viltiranna yleisessä saanassa, joka sijaitsi lähistöllä. Jokaisella oli hyyskät rivissä talon pihalla. Pojat aina tirkisteli, tytöt män hyyskää. Rahvan ja herreen asumusten välillä oli kyllä selvä ero. Muistan, miten kerran laitettiin kaavipannun nokkaa suolapaakku, kun tuli vieraita. Vieraillähän kaavikaaveta aina ensimmäisenä. Siinä sitten jännitettiin, miten vieraa ilme muuttuu kaavia juuessa. Ja kysyttiin, että saisiko olla lisse? Hei, vieras halunna. eipähän tarvinnut tarjota sansikuppia. Kaavikko on kovin kallista. Ja ei ollut itsestään selvyys, että lapset saavat kahvia, vaan sillä kertaa myös suoti. Ja kahvi onni jälkeen minä meni hyyskässä käämään. Takaisin tulon matkalla ajattelin, että valamistaavun minäkin vierailu ja poimin päivän kakkaran rintaani. Silloinpä minä sen äkkäsin. Vaan hyvänne aika. Mikä tuolla kukka penkissä oikein kiiltelyä? No sormushan se on ja hieno. Ja siinä seisoo Ar, ar, ar! Miten lienee tuohon penkkiin päättynä? Enpä toi kyllä ääneen arvella. Samalla kertaa minä säpsähin, mutta ei hätte. Se oli naapuri emäntä tulossa pyykkireisulta ja sanoi, Voi Ville, sinusta taitaa tulla nyt ihan sankar. Minä näin, kun sinä löysit tuon kavonneen sormuksen. Nyt kun pidät kiirettä, niin ehit palauttaa sormuksen vielä tämän illan aikana sarlotalle. Tämä on selvä. Nyt mennään.